niin, nyt on Köppinen. Köppinen on hiitattu Vermon auringonpaistossa. Jyrki, vähän on ollut breikkiä tässä. Minkä takia ensinnäkin tässä oli tätä breikkiä? Lappeenrannan-Tartin jälkeen taivutettiin paikkoja ja oikea etujalka oli kipeä ja se hoidettiin itse asiassa joka nivelestä, polvesta, vuohisesta ja kavionivelestä. Se on aika helpolla nyt saanut sen jälkeen olla, että oli oikeastaan ensimmäinen reippaampi juoksu tossa, että ei mitään, ihan hyvillä mieli ollaan. No milles äskeinen matkateko tuntui? No kyllä se ihan pirteä oli mutta tietysti ei ihan vetreimmillään, kun ei pari viikkoa on melkein juoksua ajettu. Mutta ihan ok, kovaa ei tosiaan ajettu, mutta kelikin oli vähän rapanen niin kuin näkyy. Mutta ihan hyvillä mieli. Minkälainen visio, Jyrki, sulla on tässä? Mä just laskeskelin, kun mä kattelin teitä, että se on kuule 4,5 kuukautta, niin sen jälkeen kuninkaalliset juhlatkin oli ohi. Eli minkälainen ajatus seuraavista kuukausista? No, pari viikon päästä mä ajateltiin, että Porissa aloitellaan iltaraveissa kultaloimikatsastuksesta ja sitten ajellaan siinä pari viikon välein kilpaa. Ja en mä nyt usko, että me nyt ainakaan pitäisi hevosen huonontaa, että kun vaan pysyy oma kontrolli, mikä nyt petti ennen Lappeita, että oli vähän kipeä, niin olisi saanut tietysti hoitaa sen ennen sitä, mutta kyllä mä... No, mutta ehkä siitäkin oppii jotain niin, vielä, kyllä, vielä nytkin. Joo. Sehän se tässä vähän on, että kun ne pitäisi kunnolla käydä läpi ja ettei sitten, että se niinku tartissa sitten huomaa, mutta siinä kävi nyt sillä lailla ja ihan hyvillä mielin. Varmaan hyvästytyssä Poriin saa pari viikon päästä jo, jos tää kelit tämmösiä on, niin te vaikka päästäis kesäkengässä ajamaan, niin. Mä oon ihan kesää silmällä pitäen, tietysti aina niin positiivinen tän kanssa, mutta kyllä me varmaan jollain lailla pärjätään vielä tänä vuonna. Ja oliks näin, että astutuspuuhat saa nyt Köppisen osalta odotella parempia tulevaisuuksia, eli niitä juttuja ei mietitä? Joo, kyllä me tää vuosi ajatus olisi, että passataan ne touhut ja sitten kun jäädään eläkkeelle, niin ruvetaan sitten hyppäämään, että on niin rajua leikkiä se, että vaikkei viime vuonna 19 tammaa siinä ruvettiin hoitaa, niin siinä sai huhtikuusta kyllä kunkkareihin asti pari viikkoa vajaa kunkkareita, niin sai olla pukilla 3 kertaa viikossa, että vaikkei sen enempää tammoja kuitenkaan ollut, mutta kyllä niitä hyppykertoja vaan, kun ne sopivasti menee niin, että se on hyppy per tamma, niin kyllä siinä saa töitä tehdä sitten, että jätetään ne hommat nyt vähemmällä. Hei, kerro Jyrki vielä tähän loppuun, että teetkö sä nyt Köppisen kanssa jotain eri tavalla kuin mitä sä esimerkiksi teit vielä muutama vuosi sitten, kun Köppistä juhlittiin ravikuninkaana. Nyt kaverilla on ikää 14 vuotta, niin onko joku asia muuttunut? No ei kyllä oikeastaan mitenkään ihmeemmin. Ei oikeastaan mitenkään ihmeemmin, että no nyt me kyllä hieroja käy kerran viikkoon, että nyt en muista siihen aikaan, että kävikö ihan joka viikko, että oliko se sitten Tartin jälkeen pari viikon välein, mutta lihashuoltoa tehdään viikoittain ja kyllä sitä koitetaan tietysti sitten, se on ollut semmoinen rautajalka ikänsä, että mä jollekin nauroin, että täällä ei oikeastaan ole jalkoja kieritty oikeastaan koskaan, mutta nyt viime kesänä sitten kun tuli se haamuhankkarivamma, mikä nyt sitten oli vaan kolhu, niin sen jälkeen sitten on pikkasen ruvettu enempi hoitamaan sitten jalkojakin. Mutta ei nyt oikeastaan mitenkään ihmeemmin, että ehkä nyt talvella ei sillä lailla niin reeniä semmoista saanut, mitä on aikaisempina talvina saanut. Että toki tietysti kun ajettiin harvakseltaan kilpaakin siinä, mutta ei voi sanoa, että mitenkään ihmeemmin olisi muuttunut.
Eli siis köppisrintamalla kaikki hyvin, mennään kohti kesää ja katsellaan ja odotellaan. Niinhän sä sanoit, että pari viikon päästä Porissa toivottavasti. Näin juuri.